No niin, Villaran pipoprojekti tässä meneillään ja kuten huomaatte, niin aivan ihana väri. Eli tehtiinkin nyt tästä seuraavasta vähän tämmönen kirkkaampi ja tääkin tulee olemaan sitten valikoimassa siellä valmiina pakettina. Eli tässä on Novitan Nalle Raita, väri Pelle ja sitten Mohair lanka tuuli, väri aurinkotuuli ja toi oranssi tulee ihan loistavasti esille tuolta. Ja vielä kun tää viedään ulkoilmaan, niin tää on ihan älyttömän upea väri. Et joka värikkäästä tykkää, niin tää ei kyllä kylmäksi jätä. Ja ideahan tässä on, että oikein nurin, eli helppoa, mutta sitten toi oikea silmukka otetaankin tuolta takareunasta. Eli se tekee sen, että toi näyttää niin kuin hieman semmoiselta tasaisemmalta toi neule, mutta ei missään nimessä kone tehdyn näköiseltä. Eli kyllä käsityön täytyy aina näyttää käsityöltä, sitä mä peräänkuulutan aina. Ja tässä näkee sen Mohairin tuoman pehmeyden tuossa sivuprofiilissa, niin näette, kun siellä on tuommoista ihanaa höytyvää. Ja se tuo siihen lämpöä, mutta se tuo myöskin hirvittävästi sitä pehmeyttä, mikä on aivan ihana sitten ihoa vasten. Siinä näkee paremmin noin. Ja ei mitään muuta kuin pipoprojektia alulle ja hei yksin sä et oo, eli asiakaspalvelu@villara.fi. Sieltä saat jeesiä ihan mihin kohtaan tahansa. Ja meille tärkeää on se, että sä innostut ja se, että sä myöskin onnistut.